Oikein mukavaa päivää sinulle vaan, rakas kuulijani siellä kotonassa. Ja tervetuloa seuraamaan Biosan viitoskurssin luentoa yksilön kehityksen geneettisestä säätelystä eläinkunnassa. Yksilön kehityksen geneettinen säätely perustuu väkevyysasteikkoihin, joita munarauhanen tuottaa kypsyvän munasolun sisällä. Jos ajatellaan, että meillä on tässä vaikkapa banaanikärpäsen munarauhanen, banaanikärpäsestä minä tässä nyt kerron, mutta nämä tapahtumat on hyvin samanlaisia kaikilla eläimillä, niin täällä munarauhasessa olevat niin sanotut seurasolut pumppaavat tänne kypsyvään munasoluun tiettyjä semmoisia väkevyysasteikkomolekyylejä, joiden perusteella sitten hedelmöityksen jälkeen, täältä kun siittiö siis purjehtii paikalle ja tuo munasolu tuolta kypsyy, niin tapahtuu hedelmöitys. Hedelmöityksen jälkeen kehittyvässä alkiossa jokainen siinä oleva solu tietää oman sijaintinsa. Näistä väkevyysasteikkomolekyyleistä kaikkein kuuluisimmat ovat sellainen kuin bicoid. Tämä bicoid on rakenteeltaan proteiini ja sitä koodaavaa lähetti-RNAta nämä seurasolut munarauhasessa pumppaavat paljon munasolun toiseen päähän. Mä vaikkapa kirjoitan tuohon, että bicoid lähetti-RNAta tulee tuonne. Ja vastakkaiseen päähän alkiossa tulee paljon sellaista lähetti-RNAta, joka koodaa proteiinia nimeltä nanos. Laitetaan vaikka tuohon sinisellä. No, kun hedelmöitys tapahtuu, niin tietenkin täällä zygootissa, eli hedelmöittyneessä munasolussa, on ilman muuta tämä sama alkuperäinen väkevyysasteikko näiden bicoid- ja nanos-lähetti-RNA-molekyylien osalta, mutta se väkevyysasteikko säilyy tuolla yksilön kehityksen varhaisissa vaiheissa. Zygootti, morula, blastula, gastrula, kaikkien näiden vaiheiden aikana. Ja kun tässä kuvan oikeassa reunassa meillä nyt on tällainen gastrulavaiheinen alkio, se muuten jo muodostuu tässä pikkuhiljaa jaokkeelliseksi, niin sen peräpäässä on nyt paljon nanosia ja tuolla bicoid-päässä paljon, etupäässä paljon bicoidia. Täällä on siis pää, täällä on perä. Ja kun ne alun perin ovat lähetti-RNA-molekyylejä munasolun kypsyessä, niin hedelmöityksen jälkeen niistä muodostuu nyt asianomaiset proteiinit. Eli täällä on bicoid-nimistä proteiinia ja tuolla peräpäässä olevissa soluissa jokaisessa on paljon nanosia. Näistä kahdesta proteiinista tähän muodostuu siis tällainen asteikko, jonka perusteella jokainen solu voi päätellä oman sijaintinsa. Täällä kehittyvän yksilön keskiosissa on näitä molempia proteiineja ja kummassakin ääripäässä on sitten vain toista. Jos tarkastellaan tätä tällaista väkevyysasteikkoa koordinaatistoesityksenä, niin voisimme ajatella, että tässä X-akselilla on nyt tuo etupää, takapää, etäisyys. Täällä on perä ja tuolla on pää. Ja Y-akselilla olisi sitten nanosin ja bicoidin määrä. Niin tilannehan on sellainen, että täällä etupäässä tällaisessa koordinaatistoesityksessä on paljon bicoidia ja sen määrä vähenee kohti peräpäätä. Ja vastaavasti tuon nanosin lukumäärä käyttäytyy juuri päinvastoin. Ja tässä koordinaatistoesityksessä nyt sitten näkyy hienosti se, että tähän keskelle siis muodostuu ikään kuin tällainen aika laaja vyöhyke, jossa nämä molemmat väkevyysasteikkoproteiinit esiintyvät. Mutta sen sijaan täällä etupäässä on pelkkää bicoidia. Mä laitan nyt tuohon sen vielä näkyviin. Ja sitten alkion pyrstön puolella siellä on pelkkää nanosia. Ja niin, tässä sitten, jos ajatellaan tätä alkiota tämmöisenä jaokkeellisena olentona, niin todella täällä alkion eri
kohdissa on tämmöisiä poikittaisia soluvyöhykkeitä, jossa jokainen solu sitten voi tämän väkevyysasteikon perusteella päätellä, minkälaiseksi solutyypiksi sen tulee kehittyä. Aika pian, kun näiden väkevyysasteikoiden toimintaperiaate kekkastiin, niin ilmeni, että nämä kaikki tällaiset väkevyysasteikkomolekyylit kehittyvässä alkiossa ovat transkriptiofaktoreita. Meillähän on transkriptiofaktoreista jo ollut puhettakin, ja mä yleensä aina piirrän ne tuonne liitutaulullekin tämmöisinä molekyyleinä, symboleina, joissa on tämmöinen kaareva pinta ja toisella puolella ulokkeita. Ja noiden ulokkeiden avulla transkriptiofaktorit kiinnittyvät omien kohdegeeniensä säätelyosiin. Ja mä piirrän tähän nyt tällaisen kuvitteellisen DNA-molekyylin kaksoiskierteen. Tässä tulee kivasti kerrattuakin itse asiassa nämä meidän jo oppimat geenien toimintaan liittyvät DNA-jaksot. Ensinnäkin tilannehan on se, että geeneissä on rakenneosa, johon on kirjoitettu aina jonkin proteiinin rakenneohje. Tuossa voisi olla rakenneosa. Ja sen lisäksi sitten on säätelyjaksoja. Ja tässä välittömästi rakenneosan vieressä on kaikkein tärkein säätelyjakso. Se on nimeltään promoottori. Ja tuossa promoottorissa siihen kiinnittyneenä täällä kököttää sitten RNA-polymeraasi-niminen proteiini. Se voisi olla tuonne vihreä tässä meidän kuvassa. Se odottaa siellä lähtökäskyä, että kun tänne kiinnittyy esimerkiksi tähän promoottoriosaan jokin transkriptiofaktori, niin RNA-polymeraasi saa siitä nyt sitten tämmöisen sysäyksen, että lähdenpä rakentamaan tämän geenin rakenneosasta, lähetti RNA-molekyyliä. Ja se valmis lähetti RNA-molekyyli sitten täältä siirtyy lopulta yhden geenin mittaisena nauhoitteena sitten solulimaan ja sen perusteella tehdään asianomainen proteiini. Mä laitan tuosta nyt vaikka tänne lähtemään nuolen merkiksi siitä, että solulimaan ollaan matkalla. Näitä geenin toiminnan säätelyosiahan promoottorin ohella on sitten muitakin. Täältä DNAsta jostain vähän kauempaa voi löytyä sellaisia kuin enhancereita. Enhance tarkoittaa edesauttaa, helpottaa. Ja suomeksi nyt puhutaan enhancereista, eli kiihdyttäjistä tietysti voisi noin arkisesti mainita. Niitä voi olla geeniä kohden tuolla useita. Mä nyt vain yhden laitan tuohon näkyviin. Samaten sitten on sellaisia jaksoja DNAssa, jotka pystyvät vaientamaan jonkun geenin toiminnan, ja ne ovat nimeltänsä silencereita. Näihin kumpaankin kiinnittyy säätelyproteiineja. Nämä kyseiset säätelyjaksot ovat siis DNAta. Ne eivät aiheuta mitään, vaan ne toimivat ikään kuin tuommoisina telakoitumisalustoina säätelyproteiineille, joita yhteisnimellä kutsutaan transkriptiofaktoreiksi. Ja tällaisen geenin rakenneosan, siihen liittyvän promoottorin, enhancereiden ja silencereiden väliin, tähän sitten muodostuu suuresta transkriptiofaktoreiden joukosta niin sanottu transkriptiokompleksi. Tähän tulee sitten oikein sellainen kertymä näitä kolmessa eri kerroksessa peräti, ja ne yhdessä sitten niin pystyvät säätelemään geenin toimintatehoa. No nyt totesimme, että tuolla emon munarauhasessa siis tuotetaan lähetti RNA-molekyylejä, jotka pumpataan tuonne kehittyvään munasoluun. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä emon munarauhasen soluissa on siis jokin geeni. Laitetaanpa tähän nyt näkyviin, että tämä on siellä emon munarauhassoluissa, niissä seurasoluissa oleva DNA-jakso tässä.
joka sisältää nyt sitten tällaisen jonkin transkriptiofaktorin rakenneohjeen, ja se voisi nyt olla siis Bicoid tai vaikkapa Nanos. Kun tutkittiin näiden emon munarauhasessa toimivien geenien emäsjärjestyksiä, havaittiin, että niissä itse asiassa on aika lailla mielenkiintoinen rakenne. Esimerkiksi Bicoid-geenin toisessa päässä on eräs emäsjärjestys. Sen pituus on suurin piirtein 180 emästä, ja tämähän nyt tarkoittaa sitten aminohapoiksi muutettuna 60 aminohappoa. Nimittäin nyt tuo emästen määrä jaettuna 3 on aina sitten se syntyvään proteiiniin tarvittavien aminohappojen määrä. Tähänhän on siis se yksinkertainen selitys, että aminohappoja tuolla solulimassa kuljettavat siirtäjä-RNA-molekyylit, joilla on emäsjalkoja aina 3. Ja sen takia näitä siirtäjä-molekyylejä me kutsumme ukoiksi, siirtäjä-RNA-herroja. Ja yksi tällainen siirtäjä-RNA-ukkeli kuljettaa aina harteillaan yhtä aminohappo-mimmiä. Ja tuossa on tuollainen mimmi. Ja näin ollen tämä kodoni, joka on tuolla siirtäjä-RNA-jaloissa, on siis aina ikään kuin yksi aminohappo, ja se on 3 emäksen mittainen. Eli tämä 180 emäksen jakso Bicoid-geenissä koodaa noin 60 aminohappoa. Ja nyt ilmeni, että tämä kyseinen jakso on vastuussa tällaiseen transkriptiofaktoriin muodostuvista ulokkeista. Eli tämä osa transkriptiofaktorissa, jonka avulla se kiinnittyy tuonne DNA, oman kohdegeeninsä säätelyosaan DNAssa, on todellakin tuolla sen tietyn emäsjakson vastuulla. Ja kun verrattiin yksilön kehityksessä sen eri vaiheiden aikana muodostuvia transkriptiofaktoreita, niin niissä kaikissa oli itse asiassa hyvin samantapainen 180 emäksen mittainen rakenneosa näissä geeneissä. Ja kun se oli hyvin samantapainen ja osallistuu vielä sitten tähän tosiaankin geenien toiminnan ja yksilön kehityksen säätelyyn, niin sille kyseiselle osalle annettiin nimeksi Homeobox. Mehän olemme jo aikaisemmin oppineet, että tällainen box tarkoittaa sellaista emäsjärjestystä, joka toistuu hyvin samantyylisenä monissa eri geeneissä. Ja nyt tässä on siis kyseessä tällainen homeobox, säätelylaatikko tietyllä tavalla. Näiden yksilön kehityksessä tarvittavien väkevyysasteikkoproteiinien geeneissä on sitten tuon homeobox-osan lisäksi aina tämä toinenkin osa, joka sitten vaihtelee huomattavasti enemmän eri lajien kesken, ja se on sitten ikään kuin tällaisen transkriptiofaktorin selkäpuolta koodaava jakso. Et jos ajatellaan, että noi olisi tämmöisiä nallekarhuja, noi transkriptiofaktorit, niin niiden jalat syntyvät tämän homeobox-osan perusteella, ja sitten sen nallekarhun selkäpuoli, tämä kuperapuoli tuolla olisi sitten tämän geenin muun osan vastuulla. Nämä yksilön kehitystä säätelevät väkevyysasteikkoproteiinit ovat niin samanlaisia yli lajirajojen, että on tehty esimerkiksi sellainen geneettinen koe, jossa on siirretty eräs ihmisen yksilön kehitystä ohjaava väkevyysasteikkogeeni banaanikärpäsalkioon. Ja tuloksena on syntynyt ihan terve banaanikärpänen, ei suinkaan mikään kärpästen herra tai rouva. Ja se on tietysti ymmärrettävää, koska se on hyvin samanlainen se kyseinen geeni. No, kiinnostavaa on tietenkin nyt, että kun tuolla emon munarauhasessa muodostuu näitä äsken mainittuja väkevyysasteikkoproteiineja koodaavia lähetjärnaamolekyylejä, jotka pumpataan munasoluun sen kypsyessä, niin kun näistä kerran tehdään valmiita transkriptiofaktoreita, niin mitä ovat ne kohdegeenit, joihin ne sitten siellä kehittyvän alkion eri soluissa kiinnittyvät?
Ja kun tätä asiaa on selvitetty, on paljastunut, että itse asiassa nämäkin, nämä kohdegeenit ovat edelleen tällaisia väkevyysasteikkoproteiineja, koodaavia geenejä. Ja kas kummaa, näissäkin yksilön kehitystä ohjaavissa väkevyysasteikkogeeneissä on tuo homeobox-osa, mä paan tuohon nyt vaan yksinkertaisesti HOX, ja sitten on se selkäpuoli, pannaan tuohon nyt vaikka näin. Mä laitan sen lainausmerkkeihin, tää ei ole mikään virallinen ilmaisu tietenkään. Nämä kohdegeenit siis jälleen koodaavat transkriptiofaktoreita. Ja sehän tarkoittaa sitä, että nuo transkriptiofaktorit, jotka tuolta emon munasolusta saadaan ikään kuin tällaisena selviytymispakettina, ovat ikään kuin tämmöisiä ensimmäisen vaiheen transkriptiofaktoreita, TF-iä lyhennettynä. Ja sitten kun siellä kehittyvän alkion omissa soluissa ekat geenit käynnistyvät, niin kas kummaa, sieltä tulee sitten ikään kuin tämmöisiä toisen vaiheen transkriptiofaktoreita. Nyt tulee tietenkin sitten luonnollinen jatkokysymys, että jos nämäkin on transkriptiofaktoreita, niin mihin peijakkaaseen ne siellä nyt sitten oikein kiinnittyvät? Ja ne puolestaan kiinnittyvät nyt niin sanottuihin taloudenhoitajageeneihin ja säätelevät niiden toimintaa. Mä siirrän tätä hiukan tätä mun hienoa tekelettäni tässä eteenpäin nyt voimme ajatella, että meillä on sitten tuolla kehittyvissä soluissa alkiossa koko joukko geenejä, joissa on jälleen puolestaan sitten rakenneosa ja säätelyosa. Tuossa olisi rakenneosa ja mä laitan tähän nyt vain tämän tärkeimmän säätelyosan eli promoottorin tuohon näkyviin. Siellä on tietenkin niitä enhancereita. Siellä on noita silencereita myöskin. Mutta olennaista on nyt tämä, että toisen vaiheen transkriptiofaktori-geenit tuottavat transkriptiofaktoreita, ja niissäkin on nyt sitten tämä homeobox-osa, jonka avulla ne kiinnittyvät tuonne kehittyvään alkioon, ja sitten tuo selkäpuoli, jonka kanssa ei ilmeisesti ole niin kauhean nuukaa. Nämä kyseiset transkriptiofaktorit käynnistävät solujen arkipäivässä tarvittavat geenit. Tosin sanoen täällä lähtee RNA-polymeraasi innokkaasti lukemaan geenin rakenneosaa ja tekee siitä lähetti RNA-nauhoitteen, joka siirtyy solujen solulimaan ja jonka perusteella siellä solulimassa tuotetaan näiden solujen arjessa tarvittavia proteiineja. Nämä ovat siis hienosti sanottuna taloudenhoitajaproteiineja. Englannissa käytetään termiä housekeeping proteins, taloudenhoitajaproteiineja sieltä tulee. Tästä geenistä joku semmoinen. No, ne ovat juuri nämä taloudenhoitajaproteiinit, jotka tekevät meidän soluistamme niitä solutyyppejä, joita ne ovat. Se, että ihosolu on ihosolu, johtuu siitä, että siinä solussa on ihosolulle ominaisia taloudenhoitoproteiineja. Se, että maksasolu on maksasolu, johtuu siitä, että siellä on maksasolulle ominaisia taloudenhoitajaproteiineja. Ja tässä on nyt siis tapahtumassa todellakin tuolla alkion sisällä tämmöinen hieno solun identiteetin muodostuminen. Siinä tavallaan solu elää siis ehkä murrosikäänsä. No kun nyt mietitään sitten, että miten tämä koko tapahtumasarja voisi perustua väkevyysasteikkoihin, niin silloin on hyvä luoda silmäys esimerkiksi nyt vaikkapa sitten jonkun tuollaisen toisen vaiheen transkriptiofaktori-geenin rakenteeseen vähän tarkemmin. Leikitään, että tässä meillä on toisen vaiheen transkriptiofaktori-geeni ja sen rakenneosa vaikka tässä. Tällä yksilön kehitystä ohjaavien geenien promoottoriosissa
ja Enhancer-jaksoissa myöskin on useita telakoitumispaikkoja näitä transkriptiofaktoreita varten. Esimerkiksi vaikkapa bikoidia varten voi jossakin sen kohdegeenissä olla vaikka 5 sellaista kohtaa, joissa emäsjärjestys kelpaa juuri tuolle bikoidille, että se pystyy kiinnittymään näihin kohtiin. Eli tämmöisiä bikoidia sitovia emäsjärjestyksiä voisi olla vaikka 5 kappaletta tuossa promoottorijaksossa. No nyt puolestaan nuo toisen vaiheen transkriptiofaktorigeenit on ikään kuin säädetty eri herkkyyksille sillä tavalla, että jonkun geenin rakenneosa käynnistyy jo yhdestäkin tänne telakoitumiskohtiin kiinnittyvästä bikoidproteiinista. Joku toinen geeni taas tarvitsee käynnistyäkseen vaikkapa 3 kappaletta bikoidia. Ja sitten jollekin kolmannelle geenille voi olla, että vasta 5 bikoidia on riittävä potku käynnistämään sen kyseisen geenin. Ja tästähän nimenomaan on kysymys tuossa väkevyysasteikossa, joka kehittyvään alkioon muodostuu. Jos meillä on tässä vaikka tuommoinen gastrulavaiheinen alkio, joka on jo muuttunut jaokkeelliseksi, niin täällä etupään alueella bikoidia on paljon. Siellä se riittää ehkä jopa kaikkiin 5 tällaiseen bikoidin sitomiseen sopivaan kohtaan tuolla promoottorissa. Sen sijaan täällä alkion peräpäässähän sitä on vain vähän, ja siellä sitten on sellaisia geenejä, jotka käynnistyvät jo pienen, vaikkapa 1 bikoid-proteiinin avulla. Tällaiseen väkevyysasteikko-ajatteluun nyt yhden näkökulman antaa vielä se asia, että kun nuo nanos ja bikoid kerran käynnistävät toisen vaiheen transkriptiofaktorigeenit, niin se tarkoittaa sitä, että täällä alkion eri osissa oleviin soluihin muodostuu niitä toisen vaiheen transkriptiofaktoriproteiineja yksilön kehityksen edetessä. Ja riippuen nyt siitä, että missä kohtaa alkiota tässä ollaan, niin sinne tulee erilainen valikoima niitä toisen vaiheen transkriptiofaktoreita. Esimerkiksi tänne peräpäähän niin voisi tulla vaikka tämän näköiset toisen vaiheen transkriptiofaktorit. Ja taas alkion etupäähän saattaisi tulla vaikka tämän näköisiä toisen vaiheen transkriptiofaktoreita. Ja nyt nämä transkriptiofaktorit jäävät sinne sitten odottamaan sitä, että yksilön kehitys tästä etenisi. Ja yksilön kehityshän on perin juurin etenevää, niin kuin ykköskurssilla olemme oppineet. Alkiossahan on tuon gastrulaation jälkeen 3 sisäkkäistä alkiokerrosta. Ektodermi, mesodermi ja endodermi. Ja kun nuo suurella vaivalla tuonne alkioon syntyvät, ne alkavat lähettää toisilleen kudoshormoniviestejä. Esimerkiksi täältä mesodermista ektodermiin lähtee kudoshormoneita niin, että ektodermin solut tietävät ryhtyä erilaistumaan hermosoluiksi, sinne tulee keskushermosto. Ja kun ektodermiin on saatu aikaan keskushermosto, niin se lähettää taas kudoshormoniviestin mesodermiin päin, että selkärankaisalkioon olisi hyvä saada sinne ympärille myöskin selkänikamat. Eli tällaista viestintää tässä koko ajan tapahtuu. Ja nämä viestit ovat nyt niitä, jotka sitten saavat tuolla solussa odottavat toisen vaiheen transkriptiofaktorit, nämä näin, hyökkäämään sitten tuonne solujen tumaan ja kiinnittymään siellä niiden taloudenhoitaja geenien säätelyosiin niin, että todella hermosoluun rupeaa tulemaan hermosolulle ominaisia taloudenhoitajaproteiineja. Tuohon voisi tuommoinen kolmio napsahtaa vaikka promoottoriosaan. Ja vastaavasti tuolla peräpäässä voisi olla vaikka joku paksusuoli, niin paksusuolelle ominaiseen taloudenhoitajageeniin, sen säätelyosaan sitten kiinnittyy esimerkiksi vaikka tommonen tommuotoinen toisen vaiheen transkriptiofaktori, ja niinpä tämä geeni alkaa tuottaa paksusuolen soluille ominaisia proteiineja.
Ja tällä tavalla nämä ykköskurssin alkiokerroksetkin hienosti liittyvät tähän meidän yksilön kehityksemme geneettiseen säätelyyn. No, tämä perusmalli ei siis ole mikään poskettoman vaikea tai monimutkainen. Tässä on aika selkeät pelisäännöt tämän hoitumiseksi. No, nyt kun tuo yksilön kehityksen perusmalli on sinulla varmaan jossain määrin hanskassa, olet mahdollisesti tai toivon mukaan suorastaan valmis kohtaamaan karmean totuuden yksilön kehityksestä. Ja se karmea totuus paljastuu kuvasarjasta, jonka tähän nyt seuraavaksi virittelen. Tässä on olevinaan nyt banaanikärpäsalkioita. On kuitenkin hyvä pitää mielessä, että nämä ihan samat lainalaisuudet pätevät myöskin sitten meihin, vaikkapa meihin ihmisiin ja kaikkiin muihinkin eläinlajeihin. Asia on nimittäin sillä tavalla, että näitä yksilön kehityksen vaiheita on enemmän kuin nuo kolme, jotka tuossa tuli läpikäytyä. Nämä vaiheet ei myöskään ole mitenkään jyrkän selvärajaisia, vaan osin tapahtuvat päällekkäin ja niiden vaiheiden vuorovaikutussuhteet. Toisin sanoen näiden geenien, säätelygeenien kohdegeenit, niin monesti sitten myöskin löytyvät ikään kuin tässä yksilön kehityksessä tuolta takapäin, että täältä jostakin myöhemmästä vaiheesta syntyvä proteiini saattaakin säädellä uudelleen jotain sellaista geeniä, joka on jo aikaisemmin ollut käytössä. Mutta kurkataan tätä ihan pikaisesti. Täällä ensimmäisessä kuvassa ylhäällä on nyt tuo kypsyvä munasolu emon munarauhasessa, ja siellä sinne pumpataan sitten niitä väkevyysasteikkoproteiineja tänne munasolun toiseen päähän bikoidia ja vastakkaiseen päähän nanosia. Tällä syntyy tuo etu-takanapaisuus. Vastaavasti tarvitaan tietenkin selkä-vatsanapaisuutta säätelevät proteiinit. Ja niitä koodaavia lähetti-RNA-molekyylejä sitten ovat sellaiset kuin kaktus, jota tulee vatsan puolelle, ja dorsal, jota tulee tuonne selkäpuolelle. Jos nyt munasolun kohdalla vielä voi tästä puhua. Mutta nämä kyseiset geenit, kun toimivat emon munarauhasessa, niin niistä käytetään sellaista nimitystä kuin emovaikutusgeenit. Hienolta nimeltään ne ovat maternal effect genes. Maternal effect, eli emovaikutusgeenit. Nämä eivät siis toimi tuolla vielä alkion omissa soluissa, näitä proteiineja koodaavat geenit. Nyt nämä emovaikutusgeenit käynnistävät tuolla kehittyvässä alkiossa hedelmöityksen jälkeen sitten sellaisen geenin, jonka nimi on hunchback. Näillä on tämmöisiä hurja hienoja nimiä näillä geeneillä. Ja hunchback muodostaa sekin sitten tänne väkevyysasteikon, tänne kehittyvään alkio niin, että hunchbackia on sitten paljon tuolla alkion tietyissä soluissa ja vähän sitten muualla. Nämä kolme geeniä, hunchback, bicoid ja nanos, yhdessä jakavat tuon alkion sellaisiin väkevyysasteikkoihin, joiden mukaan eräät geenit, joista käytetään nimitystä gap-geenit, osaavat käynnistyä oikeassa kohdassa tuota kehittyvää alkiota. Näitä gap-geenejä on useita, ainakin 5 erilaista tunnetaan, ja jokainen niistä nyt sitten tuolla kehittyvässä alkiossa saa vastuulleen ihan tietyn osan tuosta alkiosta. Sinne muodostuu siis tämmöisiä gap-geenivyöhykkeitä, näillä kohdilla olevissa soluissa ihan tietty gap-geeni toimii. Tämä on siis tämmöinen geeniryhmä, tämä gap-geenit. Ja siihen tulee 3-4 tällaista vyöhykettä. Ne menee osittain päällekkäin, että ne ei ole mitenkään hirveän jyrkkärajaisia. Näiden geenien muodostama väkevyysasteikko puolestaan sitten seuraavassa vaiheessa käynnistää taas alkion eri kohdissa eri geenin, joka
jotka kuuluvat tällaisiin kuin parisääntögeeneihin, pair rule genes. Tässä vaiheessa tuo alkio alkaa muuttua jo vähän niin kuin jaokkeelliseksi. Siellä kastemadoista tuttuun tapaan rupeaa näkymään tuollaista haitarimaisuutta tässä kehittyvässä yksilössä. Ja näiden pair rule genesien vaikutuksesta tämä asia sitten tapahtuu. Näitäkin on ainakin 4 erilaista näitä pair rule genesejä, mutta se ikään kuin se työnjako siellä nyt vielä terävöityy tai tarkentuu eri vyöhykkeissä olevien solujen kesken. Tulee hiukan tiukempi tällainen vyöhykejako vielä näihin jaokkeisiin. Tähän geeniperheeseen kuuluvat geenit vuorostaan sitten vielä käynnistävät täällä yhtä pykälää tarkemman vyöhykkeisyysgeenistön, josta käytetään sitten sellaista nimitystä kuin segment polarity genes, eli jaokkeiden napaisuusgeenit. Näitäkin on jälleen niin ainakin 4. Voi olla, että nyt on taas viime aikoina löydetty jotakin uusia, mutta segment polarity genesit. Näiden perusidea on se, että yksittäisen segmentin alueella, eli yksittäisen jaokkeen alueella, peränpuolella olevat solut alkavat erilaistua vähän erilaisiksi kuin sen jaokkeen keulan puolella olevat solut. Jokainen tällainen jaoke, jotka pair rule genesien vaikutuksesta alkoi muodostua, saa nyt vielä tällaisen yhtä pykälää tarkemman vastuujaon soluillensa. Ja samaan aikaan näiden segment polarity genesien käynnistyessä nämä edelliset geenit, eli pair rule genesit, saavat tuolla alkiossa myöskin toimimaan sitten semmoiset kuin homeoottiset geenit, jotka puolestaan sitten vielä viimeistelevät tätä kehitystä niin, että sinne alkaa nyt tulla sitten ihan niitä semmoisia keskeisiä anatomisia rakenteita, kuten vaikka jalkoja ja siipiä keskivartaloon tällaisella banaanikärpäsellä. Päähän tulee tuntosarvet ja peräpäähän muodostuu sitten genitaalielimet, eli lisääntymiselimet. Tällainen perusvyöhykkeisyys muodostuu näin. Näistä käytetään siis nimitystä homeoottiset geenit. Ja näistä on 2 tärkeää geeniperhettä, näistä homeoottisista geeneistä, homeotic genes. Siellä on sellainen geeniperhe kuin antennapedia. Mä voisin sen panna vaikka tohon. Tähän geeniperheeseen kuuluu muistaakseni 3 geeniä, jotka vastaavat siitä, että alkion päähän tulee oikeat rakenteet. Ja sitten on toinen tähän geeniryhmään kuuluva porukka nimeltä Bittorax, johon muistaakseni kuuluu 5 eri geeniä tähän perheeseen. Ja niillä kullakin on tuolla alkion peräpäässä oma vastuuvyöhyke, jonka mukaan ne sitten ohjaavat sitä alkion kehitystä. Mä vaan tuohon niin vaikka, että noita on 5 ja näitä on 3. Toi antennapedia-geeniryhmä on saanut muuten nimensä siitä, että eräs mutaatio yhdessä niistä geeneistä tuottaa tuntosarvien tilalle jalat. Ja sehän olisi aika vinha meininki, jos meillä ihmisilläkin tuossa keskellä naamaa vaikka keikkuisi jalkapari. Olisi kiva käydä vaikka parvekkeella tupakilla, heilutella jalkoja vaan sitä kaiteen yli. Sitten puolestaan tuo Bittorax-geeniryhmä siinä. Eräs mutaatio tuottaa kärpäsestä sitten semmoisen pitkärunkoisen taksimallin, jolla yhden keskiruumiin tilalla onkin 2 peräkkäistä keskiruumista ja kummastakin keskiruumista lähtee 3 paria jalkoja ja 2 paria siipiä. Semmoinen pitkärunkoinen taksimalli siitä syntyy. Nämä geeniryhmät oikeasti siis huolehtivat tuosta yksilön kehityksen hienosäädöstä, mutta periaate on ihan se sama, mikä tuossa meidän karkeassa perusmallissa tuli esille. Mä vielä otan tässä yhden esimerkin siitä, miten nuo väkevyysasteikot muodostuvat ja vaikuttavat alkion pituusakselin suunnassa. Jos ajatellaan, että täällä Oregon lähellä on pää ja tuolla on sitten perä,
tällaisessa kehittyvässä banaanikärpäsessä. Niin alun perin tuonne banaanikärpäsen pituusakselin alueelle muodostuu tuo hunchback-proteiinin tuottama väkevyysasteikko hyvin tasaisena. Et sitä on täällä pitkin matkaa. Tämä olisi tuon hunchbackin muodostama väkevyysasteikko-proteiinin määrä. Ja nyt tuolla alkion peräpäässä on paljon nanosia. Ja nanosilla on nyt semmoinen hauska piirre, että se pystyy estämään noiden hunchback-lähetti-RNA-molekyylien toiminnan. Näin ollen hunchbackin todellinen määrä muodostuukin sitten alhaisemmaksi. Eli tämä seuraavassa vaiheessa muuttuukin tällaiseksi tämä hunchbackin esiintyminen tuolla alkion pituusakselin alueella. Ja hunchbackin kohdegeeneinä ovat sitten gap-geenit. Ja voidaan ajatella, että täällä on esimerkiksi vaikkapa tuossa kohdassa yhden tuollaisen gap-geenin tuottamia proteiineja. Että tässä on siis soluja tällä tavalla alkiossa kauheasti ja jokaisessa niissä on aina tämän käyrän mukainen määrä tätä proteiinia. Tämä kyseinen geeni on nimeltänsä jättiläinen eli giant. Sen naapurissa olevissa soluissa puolestaan sitten toimii sellainen gap-geeni kuin kryppel ja sen geenin väkevyysasteikko taas on tällainen. Toi olisi siis kryppel, saksalainen y tuossa keskellä. Ja sitten taas tuon naapurissa täällä kaikkein oikeimman puoleisimpana, niin laitetaan sekin nyt vaikka sitten vihreällä. Niissä soluissa, jotka osuvat tolle kohdalle, on puolestaan toiminnassa semmoinen gap-geeni kuin knöps eli knirps. Ja tässä nyt sitten on sellainen ajatus, että se on itse asiassa tämän hunchback-proteiinin määrä, joka seuraavassa vaiheessa käynnistää tämän giant-geenin niissä soluissa täällä pituusakselin alueella, joissa tätä on tätä hunchbackia näin paljon. Ja vastaavasti siellä, missä hunchbackia on vähän vähemmän, eli tämän verran, niin näissä soluissa alkaa toimia kryppel. Ja niiltä osin, missä tämä hunchbackin määrä menee tällainen niin kuin sopivasti päällekkäin, niin toimii sitten nämä molemmat geenit, sekä giant että kryppel. Ja niin tänne alkaa muodostua sitten tosiaan tämmöisiä niin kuin päällekkäisiä vaiheittumisvyöhykkeitä, jotka sitten puolestaan taas vaikuttavat niihin seuraavan vaiheen geeneihin. Eli tässä nyt noissa soluissa esimerkiksi niin tietty per-rule gene, eli parisääntögeeni, sitten alkaa toimia. Tämmöinen tämä on tämä väkevyysasteikkoiden vaikutustapa tuolla kehittyvässä alkiossa. Sinun kannattaisi siellä kotona nyt tämä video katsoa kertaalleen vielä läpi sillä tavalla, että teet itsellesi ylös jäsentelymallin siitä, mitkä asiat mä esitin ja missä järjestyksessä. Ja sen jälkeen yritä itse pitää sen jäsentelymallisi johdolla tai avulla tämä sama luento, puhuen ja piirtäen. Siinä vaiheessa, kun tämä luento tulee sinulta vaivattomasti kuin passo soolo, voit olla sitten varma, että itsekin tämän asian haltsaat.